Ootko koskaan selvittänyt sun hämäränäköä tai sitä, miten laaja sun näkökenttäsi on? Tai ylipäätänsä, miten hyvin sä pystyt käyttämään sun näkemistä? Instrun laajennetussa näöntutkimuksessa tutkitaan just näitä asioita. Moi! Minä olen Instrun someoptikko Arto ja kerron teille 5 asiaa laajennetusta näöntutkimuksesta. 1. Mikä on laajennettu näöntutkimus? Laajennetussa näöntutkimuksessa keskitytään sen perinteisen optikon näöntutkimuksen, silmänpaineen mittaamisen ja silmänpohjan tutkimisen lisäksi toiminnalliseen näkemiseen, eli käytännössä siihen, miten hyvin sä pystyt havainnoimaan sun ympäröivän maailmasi. Laajennetussa näöntutkimuksessa tutkitaan näkökenttää, eli miten laaja ja ehjä sun näkökenttäsi on, miten hyvin sä pystyt käyttämään sitä, sekä kontrastinäköä, eli ihan suomeksi sanottuna, miten kirkas sun näkö on. Niillä pystytään selvittämään, että miten nopeasti ja helposti sä pystyt reagoimaan erilaisiin ärsykkeisiin, mitä meillä koko ajan tulee ulkopuolelta, esimerkiksi vaikkapa liikenteessä. 2. Miten tämä eroaa tavallisesta näöntutkimuksesta? No, tavallisessa näöntutkimuksessa yleensä keskitytään siihen tarkkaan näkemiseen, eli miten terävästi sä näet. Ja se tarkka näkeminen keskittyy tosi pienelle alueelle tuolla silmänpohjassa, mutta tässä laajennetussa näöntutkimuksessa keskitytään enemmänkin juuri siihen, että miten sä havaitset sun ympäristön, ja tutkitaan myös siinä sun silmänpohjan kulto. Mikään näistä tutkimuksista ei yksistään kerro kovinkaan paljon, mutta kaikki ne yhdessä kertoo jo tosi hyvin tuosta silmän terveydentilasta. 3. Mitä hyötyä siitä on? Näkeminen oikeastaan tapahtuu aina molemmilla silmillä. Harvoinpa me mitään katsotaan yksi silmä kerrallaan. Ja sinänsä juju oikeastaan piileekin. Monesti tommoset alkavat muutokset tapahtuu pikkuhiljaa, ihan huomaamatta, ja tulee esille vasta siinä vaiheessa, kun ne on ehtineet jonkin verran muuttaa tota sun näkökykyäsi. Laajennetussa näöntutkimuksessa saadaan hyvä käsitys, mikä on sun silmien näkemisen taso tällä hetkellä, ja sit kun tuottaa seuraan kerran käymään, niin saadaan jälleen varmennettu, että kaikki on siellä edelleenkin ok. Mikäli kaikki on hyvin siellä sun silmissä, niin silloin se hyvä välikäydä tutkimuksissa on noin 2-3 vuoden välein. 4. Milloin viimeistään kannattaisi käydä laajennetussa näöntutkimuksessa? Tietysti toi tutkimus soveltuu ihan kaikille ja kaikenikäisille, mutta viimeistään siinä vaiheessa, kun alkaa tulla toi iloinen ikänäkö, eli siinä noin 40-45 vuoden iän paikkeilla, niin silloin kannattaa ehdottomasti käydä kartoittamassa just se sun lähtötasoisille näkemisille. Sillä just siinä iässä alkaa tulla ihan normaaleja fysiologisia muutoksia tuonne silmään muutenkin. 5. Korvaako se silmälääkärin? Laajennettu näöntutkimus on erittäin hyvä ja kattava, mutta se ei kuitenkaan koskaan korvaa silmälääkärikäyntiä. Optikko ei tee koskaan diagnoosia, vaan jos sieltä silmästä löytyy jotain normaalista poikkeavaa, me lähetetään aina silmälääkärin asiakkaaksi. Meillä Instrustahan löydät helposti silmälääkärit ihan tuosta saman katon alta. Kiitos kun katsoit! Käy nyt varaamassa aika laajennettuun näöntutkimukseen, kommentoi ja kysy lisää. Nähdään tällä kanavalla. Moikka!